What's up YouTube ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä tekin tuossa muutama viikko sitten videon nimeltä SM Liiga joukkueiden tier list. Tää video sai aivan valtavaa suosion. Kiitos kaikille, jotka siitä on tykännyt ja jotka sen on kattonut. Mä pyysin tuossa videossa, että jos 600 tykkäystä tulee täyteen, niin mä tein NHL joukkueesta tier list videon. Ja tällä hetkellä tykkäyksiä tuolla videolla on joku 1500. Ennen kuin aletaan listaa näitä jengiä, niin mä haluan sanoa sen, että mun kanavalla menee ihan kohta 10 000 tilaajaa rikki. Joten jos tässä vaiheessa oot uusi ja haluat jeesaa meikään 10 000 tilaajan saavuttamisessa, niin laita ehdottomasti kanava tilaukseen. Ja myös sen mä haluan sanoa, että mä en seuraa NRiä. Mä en oo mikään NR-jätkä. Että mä en tiedä oikeastaan paljon NHL:stä. Ehkä seuraan sen verran, että mä maksimissaan katon joka vuosi finaalit. Ja myös tavallaan seuraan suomalaisten tilastoja. Mutta en siis todellakaan tiedä varmaan yli puolistakaan joukkueesta mitään. Joten ottakaa tämä huomioon. Tässä teille NHL joukkueiden tier list video. Ensimmäisenä meillä on vuorossa Florida Panthers. Meikäläinen tietää, että tosi moni suomalainen ja moni mun kaverikin seuraa Florida Panthersia. Ja tällä hetkellä te olette erittäin mielenkiinnolla katsomassa, että mihin mä tän heitän. Mutta Florida Panthers. Siellä pelaa Alexander Barkov. Ja oikeastaan muutama en tiedä, ketä siellä pelaa. Joskus mä tykkäsin kyllä seurata tai jonkun verran seurata. Ja muistaakseni pelasin vähän NR19 myös Floridalla. Joten kyllä mä tykkään. Mä tykkään Floridan meiningistä. Seuraavana meillä on vuorossa Arizona Coyotes. Tässä vaiheessa ottakaa huomioon, että mun englanti oli vitonen, joten mä oon erittäin huono näissä niinku lausumiseissa. Mutta Arizona, tää on semmonen jengi, jolle me ollaan niinku naurettu aina. Tää on semmonen tavallinen puurtaja, joten mä laitan Arizona Coyotin tänne en tykkää osioon. Columbus Blue Jackets seuraavaksi. Tässä vaiheessa mä tiedän sen tästä joukkueesta. Jarmo Kekäläni. Suomalaisia nimiä on tässä joukkueessa. Onkohan muita pelaajia? En oo ihan varma. Jarmo Kekäläni on täällä joku iso herra. Ja oikeastaan mä en oo seurannut sen enempää. Mä vaan tiedän ton faktan, että Jarmo Kekäläni on tuolla. Jarpalle paljon terveisiä. Hieno mies, kaveritten kesken Jarppa. Columbus Blue Jackets menee en tykkää osiokin. Seuraavana meillä on vuorossa Nashville Predators. Ja Nashville Predators on semmonen jengi, jota mä oon joskus jopa faniittanut. Nimittäin Pekka Peksi, motherfucking Rinne, pelaa siellä ja pelannut varmaan koko uransa siellä. Pekka Rinne on myös monitoimimies, jotkut saattaa muistaa, se kuvasi meikälle yhden videon, joten sen takia ehdottomasti Nashville on hieno jengi, joten mä laitan sen tänne tykkään osion lisäksi. Oulun Salo oma poika, Kralundin Mikke pelaa siellä, joten ehdottomasti Nashville kuuluu tykkään osion. Caroline Hurricanes. Siinä tulee sitä englantilaista aksenttia tähän mukaan. Ehdottomasti täytyy sanoa, että mä en oo oikeastaan koskaan seurannut Carolina Hurricanesin otteita ennen kuin tää kausi tuli. Sebastian Aho, Teuvo Teräväinen, molemmat aivan uskomattomissa liekeissä siellä tällä hetkellä. Ja varmaan oikeasti eniten on niitä kahta seurannut tänä kautena. Joten ehdottomasti Carolina Hurricanes menee tykkään osioon. Ja eikö niillä tällä kaudella mennyt itse asiassa ihan hyvinkin? Anaheim Ducks on semmonen jengi, joka on mun mielestä vähän semmonen vanhollinen jengi. Mutta mikä meitä suomalaisia tietenkin lämmittää, niin on meidän ikioma legenda Teemu Selänne on pelannut siellä. Silloin jopa tykkäsin seurata, kun Teemu pelasi siellä. En hirviänä, mutta jonkun verran kattelin. Täytyy sanoa, että Anaheim Ducks olisi ennen kuulunut, kun Teemu pelasi tänne tykkään osioon. Mutta ei, tällä kertaa se menee tänne en välitä, koska mitä me enää jaksetaan sitä seurata? Sehän on ihan mennyttä talven lumia. Tampa. Mihin menee Tampa? Tampa Bay Lightning menee tuonne en välitä osioon. Ja Winnipeg Jets. Tässä on semmonen jengi, jotka varmaan kaikki suomalaiset tietää. Tää on semmonen jengi, jossa suomalaisista yksi parhaimmista jääkiekkoilijasta tällä hetkellä pelaa. Elikkä Patrick Patu Laine. Täytyy sanoa, että mä en siltikään hirveänä seuraa. Totta kai mä Patrick Laineesta dikkaan. Patrick on hyvä pelaama ja aivan älytön veto. Mutta tää kaus taisi mennä vähän pimennossa. Winnipeg Jets kuuluu tänne en välitä osioon. Jean-José Sharks. Tässä on sitten mielenkiintoinen jengi. Nimittäin meiltä täältä Oulusta on lähtenyt yksi poika sinne päin. Done. Donskoi siis pelaa tuolla. Oikeastaan muutama tästä joukkueesta tiedä. En mä tiedä, tää kuuluu myös tänne en välitä osioon.
Ja tää kertoo mun tasosta. 4 menee en välitä osio. Mä en hirveänä seuraa NRiä. Ja täytyy ihan oikeesti sanoa, että tää seuraavakin pomppaa suoraan tonne en välitä osioon. Koska en mä tiedä tosta joukkueesta mitään. Hyväkö ees nimeä tiiän? Come on. Colorado Avalanche. Tässä on semmonen jengi, jota yksi suomalainen tubettaja, jolta mä sain ton SM Liiga joukkueen tier list video idean, niin Sone VD seuraa tätä ja on erittäin suuri Colorado fani. No mulle ihan rehellisesti, niin tääkään ei nyt oikein hirveänä kerro. Mutta ehdottomasti tää joukkue mun listassa kuuluu en välitä osioon. Seuraavana on meillä Vegas Golden Knights. Tämä uusi jengi, tämä uusi ja tuore, erittäin hieno jengi. Silloin kun tää joukkue tuli, niin ihan alusta asti meikäläinen dikkas tästä joukkueesta. Mä olin, että meikä ryhtyy tän joukkueen faniksi. Mutta toisin kävi, ehkä nyt en enää oo. Mutta silloin seurasin tosi paljon ja ne eteni ensimmäisenä kautena jopa finaaliin. Se on erittäin kova suoritus, joten mä laitan ehdottomasti tänne tykkään osioon. Ja muutenkin tässä on semmonen uusi tuuli, uusi raikas henkäys suorastaan tässä joukkueessa. Joten se ehdottomasti kuuluu tykkään osioon. Los Angeles Kings. Voisin sanoa jopa, että mun mielestä aika legendaarinen jengi. Tää on tämmönen joukko, jota mä en hirveänä oo seurannut, mutta tiedän, että tää on aika kova nippu jätkiä. Joten ehdottomasti tää kuuluu en välitä osioon. Seuraavana meillä on vuorossa Islanders. Erittäin hienot värit tällä joukkueella, se täytyy sanoa. Se on ainoa oikeastaan, mistä mä tässä joukkueessa tykkään. Tää on taas tämmönen jengi, jota mä en oo seurannut, joka tavallaan on jäänyt pimentoon mun tässä NRin katselussa ja mun NRin tikkauksessa. Joten se menee en välitä osioon. Ottava Senators. Tässä on taas tällainen jengi, nää on aina näitä. Ottava Senators on tommonen legendaarinen jengi, jota mä en oo seurannut yksinkertaisesti. Joten se menee myös tänne en välitä osioon. Buffalo Sabres. Tää on tämmönen jengi jälleen kerran. Mä tiedän, että täällä pelaa yksi suomalainen. Rasmus Ristolainen. Se menee myös tonne en välitä osioon. 10 joukkuetta jo tuolla en välitä osiossa. Se kertoo täysin sen, että mä en tätä seuraa, mutta Calgary Flames. Tää on hieno joukkue. Mä joskus jopa dikkasin. Joskus jopa ois yltänyt tänne mun tykkään, ellei jopa lempparilistalle. Jonkun verran silloin kattoin niitten pelejä, jonkun runkosarjapeli ehkä 1-2 siellä täällä. Nyt se on jäänyt viime vuosina vähän se, että en oo seurannut, joten ehdottomasti se kuuluu tänne en välitä osioon. Seuraavana meillä on vuorossa Philadelphia Flyers. Ja siis tää on tällainen jengi, josta mä en myöskään tiedä oikeastaan paljon mitään. En tiedä oikein ketä siellä pelaa. Mutta sen mä tiedän, että tällä joukkueella on hienot pelipaidat. Nimittäin kaikki tietää sen, että mun kanavan värit on oranssit. Joten sen takia ehdottomasti menee Philadelphia tykkään osioon. Minnesota Wild. Tässä on semmonen joukkue, jossa ennen oli tosi paljon suomalaisia. Siellä oli Kralundia, siellä oli Haulaa, siellä oli kaikki. Silloin se olisi kyllä yltänyt ehdottomasti tänne lempparijengeihin ja oli oikeastaan hetken jopa lempparijengi. Sitten piti mennä myymään kaikki suomalaiset, joten jätetään se tähän tykkään osioon. Detroit. Mä en oikein tykkää. Siellä oli vähän liikaa semmoista punakonen meininkiä, joten se menee tänne en tykkää osioon. Ja seuraavana meikäläisen lempijengi, ehdottomasti Chicago Blackhawks. Meikä pelaa NR 20 ehdottomasti aina Chicagolla. Mä fanitan, vaikka mulla on tuolla Anaheim Ducksin paita, niin ehdottomasti mä fanitan Chicago Blackhawkskia. Se on aina ollut semmonen, joskus pienenä mä katsoin niitten finaalisarja, jonka ne voitti. Sen jälkeen mä oon oikeesti aina katsonut Chicagoa ylöspäin. Ja Chicago on ollut meikäläisen jengi, joten sen enempää perustelematta Chicago Blackhawks. Minä ja Chicago. Mä rakastan sitä. Seuraavana meillä on vuorossa Net Your Granges. Niin kuin tuosta näkyy, niin mulla on erittäin paljon tällä hetkellä en välitä osiossa. Mutta täytyy sanoa, että Kaapo Kakko ei ole ehkä oikein ruutua sieltä vielä löytänyt, mutta vielä joku päivä, joten se menee tonne en välitä osioon. ST Blues Blues. Mulla tulee mieleen tästä jengistä Espoon Blues, joka ennen pelasi liikaa, joka oli aika huono jengi. Mutta täytyy sanoa, että ST Blues Blues on semmonen jengi, jota mä en seuraa, josta mä en välitä. Enkä myöskään tykkää, joten se ehdottomasti menee en tykkää osioon. Washington Capitals. Tässä on päälliköiden jengi. Tää joukkue on semmonen, jota mä oon myös niinku fanittanut tavallaan tässä jonkun aikaa. Ja täytyy sanoa myös sen, että Alexander Pappa Ovechkin pelaa siellä. Mun mielestä Washington Capitals kuuluu mun tierlistassa jopa ihan lempparijengeihin Chicagon lisäksi. Dallas Stars. Se menee ehdottomasti en välitä osioon. Pittsburgh Penguins. Siellä on Sidney Crosby, siellä on Jevgeni Malkin, kovan luokan tekijöitä. Mutta tänä päivänä se ei enää kuulu tänne mun lempparijengeihin, joten se menee ehdottomasti tänne tykkään osioon.
Seuraavana meillä on hyvin mielenkiintoinen jengi, nimittäin Vancouver. Mä tykkäsin silloin, kun Sedinit vielä pelasi. En oo ihan varma, onko ne lopettanut, mutta Sedinin veljekset oli kovaa luokan tekijöitä. Silloin se olisi jopa ylettänyt ihan tänne tykkään osioon, mutta Vancouver Canucks nykypäivänä ehkä joutuu tänne en välitä osioon. Edmonton Oilers. Oulun oma hymypoika pelasi siellä. Jesselle paljon terkkuja, mutta kuitenkin Jesse ei enää pelaa siellä, joten se menee tänne en välitä osioon. Edmontoni ehdottomasti olisi pitänyt antaa Jesselle vähän tonttia siellä, vähän paikkoja, mistä tehdä maaleja, mutta ei antanut. Boston Bruins. Tässä on hyvin mielenkiintoinen jengi, nimittäin mun veli, nykyinen kämppis, aika avopuoliso, seuraa tätä jengiä erittäin paljon ja suorastaan fanittaa, jonka takia sitten kun me ollaan pelattu tuossa NR20, se on koitunut mulle erittäin isoksi ongelmaksi, ja lisäksi Mr. Marshan pelaa tässä joukkueessa, joka on erittäin suuri rotta. Boston Bruins menee ehdottomasti vihan osioon. Montreal Canadiens. Tässä on joukkue, sellainen joukkue, jossa Arturi Lehkonen muun muassa pelaa. Oikeastaan mä en tiedä tästä joukkueesta mitään muuta. Esimerkiksi meikä kiersi viime vuonna festareita Arturi Lehkosen pelipajalla. Erittäin kova. Montreal Canadiens menee mun listalla en välitä osion, koska mä en oo seurannut niitä. Viimeisenä, mutta ei suikaan vähäisimpänä, Toronto Maple Leafs. Miten tuo sanotaan? Mutta täytyy sanoa, että Torontoa en oo sen enempää seurannut. Se ei mene en tykkää osion, mutta se menee en välitä osion. Hyvät naiset ja herrat, tässä se on. Meikäläisen NHL tier-lista. Täytyy ihan aluksi sanoa, että peräti 17 joukkuetta. 17 joukkuetta meni tonne en välitä osioon. Ihan puhtaasti sen takia, että mä en hirveänä seuraa NRiä. Mä en näistä joukkueista hirveänä tiiä. Lemppareihin meni 2 joukkuetta. Washington Capitals ja Chicago Blackhawks. Mutta jos jompikumpi näistä pitää päättää, niin ehdottomasti Chicago on mun jengi. Meillä on ollut tässä muutama vuosi jo tällainen, voisin sanoa jopa rakkaussuhde. Chicago on ehdottomasti mun jengi. Ei mitään. Kiitoksia erittäin paljon, että katsoitte videon. Ja muistakaa se, että meikällä oikeasti menee kohta 10 000 tilaajaa rikki, joka on aivan käsittämätöntä suorastaan. Joten jos haluatte jeesata mua, jos tykkäätte tällaista jääkiekkovideoista, niin ehdottomasti tilatkaa kanava. Mutta eikä siinä. Mun nimi oli Korkeusken Topias. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.